Minä, Eero Ylivakkuri, Orejalostamoiden ratsastusseuran valtuuttamana, pyydän teitä taiteen akateemikko Outi Heiskanen tarkastamaan Suomen hevosen toivottu poika ja harkitsemaan dosentuurin myöntämistä Bellinin akatemiaan. No miten mä sen tarkistan? Vain akateemikko voi tietää. En mä tiedä yhtään, kun mulla on tää sateenvarjokin, niin voiks mä tervehtiä sitä? Voi. Niin, no näin. Mä oon nostaa sinne viikkoon. Saanko panna sulle hattu päin? Kelas. Minä Outi Heiskanen myönnän teille toivottu poika dosentin Aron Bellinin akatemiassa opetusoikeuden vastaavissa oppilaitoksissa. Nyt jo mun puhelin soi. No, apua. Mä olen Espoossa hevosta katsomassa. Hyvä. Opettaja meidän Bellinin akatemian dosentti. Niin kiva. Hyvä siinä toivottu poika on. Sanko pusu. En mä vielä sano. Ootas, mä annan tuon pojalle. Ostaa kolonnan portaa. Ei poika saa. Nyt on hevosesta tehty dosentti, minkälainen olo on? No, oikein hyvä.